Eli mulla siis Tribui Dash näin ja tänään pelataan Clash Royalea ja tehdään sellainen challenge, jonka nimi on Smiling Deck ja No Smiling Deck Challenge. Siis on sen challenge nimi. Eli me pelataan tällä deckillä, jossa kaikki tyypit hymyilee. Täällä Clash Challengessa. Ja sitten sellaisella deckillä, jossa tyypit ei hymyile. Myös niin kuin täällä Clash Challenge mennään. Oletteko te sellaisen sarjan, missä mä teen teille teen dekkejä ja ehdotan niitä jollekin areenoilla sitten. Mä laitan tähän muuten Dragonia jostain syystä. Ykkösareenalla, kakkosareenalla, kolmosareenalla, nelosareenalla, vitosareenalla ja näillä, jossa ei ole legendaria. Ja sit mä näytän vaikka legendarien kanssa myös. Nyt on nuo goblinit tohon. Toi Ginuskele on hyvä noita vastaan jotenkin koska asiat. Miksei se heittänyt myös tuon Kintomorin, en tiedä. Koska tää jätkä oli ehkä epäjärkevä. Eikä ollut nyt olla järkevä edes. Luva kuutella mun goblini. Mä en tiedä mun Spearkubut on kautta ysillä. Itse asiassa taitaa olla näitten max level tässä challengeissa. Lava Houndi. Trolli. No, me hävittiin tällä. Toikin vielä hymyilee tässä. Joo, mutta oikeastaan nauraa ja hymyilee. Mä epäilen, että tää on vikapeli tässä challengeissa. En muuten oo aikaisemmin tiennyt, että täällä näkyy nää. Se on aika hitosti Battle Ram Challengea näköjään, mut joo. Tällainen dekki, nyt mä tein dekin, jossa mikään tyyppi ei hymyile. Joo, ja me lähdetään siis tällaisella ei-hymyilydekillä. Ja joo, nää ei hymyile. Tai no, kyllä ne hymyilee, mut ei hymyile silleen hyvästä. Kuten joku Giant esimerkiksi. Ja näitä riimaskit hymyilee mutta ei hyvästä. Mut joo, mä epäilen, että on vika battle. Tässä challengeissa, tässä Classic Challengeissa. Mun kaveri sanoi, että thanks. En tiedä miksi. No, jostain syystä se vaan haluaa, tai hän vaan haluaa. Shit.
Kolmoslevun minipekka tekee 393 damagea. Miksikä mä laitoin minionit, en tiedä. Okei. Ainakin täällä on minihorden, joka oli itse asiassa ihan vörttikin minihorde. Kun miettii, niin olihan toi meidän... Nyt laitettiinkaan ne minionit ihan vörttejä. Se saa sitä wizardia alas. Tää tyyppi. Sitten voidaan videon loppuun vetää yksi oikea battle. Mun oikealla dekillä. Golden Clanin nuoret jermut. Se mahtuu aina välillä. Hyvä klaani. Kannattaa tulla. Suosittelen. Mutta ei tietenkään pakko. Thanks. Ei tule edes kortit myöhässä. Edes kortit. Mä niin arvasin. Tuplavalkyria. Ei kiva. Mä oon niin hävinnyt tän pelin. Mitä mä tähänkin voin laittaa? Tiedätkö, mitä mä voin laittaa tähän? No, en kuule tiedä. On vaikka vastasta ei ole. On tuon vastasta ottaa torpas. Laittaa Infernal Dragoni. Tupla Dragoni ja vielä Miner. Ihan best combo. Ei hitto. No itse asiassa on hyvin damagea noihin torneihin. Okei, se laittoi just siihen mirroratun Skarmin. Okei, mä oon hävennyt tän pelin. Okei, Guards. Ihan mielenkiintoista. Onhan, että joku pelaa Guardseillakin. Puolustapa se Baby Dragoni. Ei se puolusta, hän puolustaa sitten. Valmistaudun, että siitä tulisi karmi. Tai tuli siis karmi, sen takia laitan The Witchin. Joo, se laittanut sen Skarmin. Tietenkin miksi olisi laittanut sen Skarmin, kun siinä oli tosiaan se mun
Witchi. Se on tietenkin yksi kysymys. Yeah. Okei. Torni alhaalla. Puolustaa noita. Noita. Rakentoi torni tuosta alas, kyllä. Enää vaan King Towerit täältä vaaditaan. Meidän oma prinssi tohon. Sitten puolustaa prinssi meidän Baby Dragonilla Shamalla. On kyllä niin hävinnyt tän pelin. Jos tulee joku roketti tai fireballi. Ase edes lähe puolustaa. No. Mut. Tää oli parempi. Tää voitti. Parempi voitti tällä kertaa. Free chest tulis lege. Ei tullu lege. Tuli kuitenkin 7 bomberia. No mut joo. En oo muuten Grand Championsin menossa. Liian hyvä tason. Joo.